ratkaisija. Emma Ekoluoma, siinä kun pysyttelet. No niin, Emma, ottelu on päättynyt. Hymyilyttää, eikä sitä muutakaan voi. Joo, ei muuta voi tehdä. Aikamoinen trilleri. Paljonko on sykeet tällä hetkellä? No on se melko paljon. Vielä vähän jännittääkin. Joo. Oliko minkälainen peli, jos ajattelet tuota, että se oli aika tasainen eka erä ja sitten toka erässä nuo iski aika kovalla prosentilla maalia? Joo, oli se kyllä. Mutta joukkueena tultiin sieltä. Oliko koko ajan luotto, että täältä tullaan vielä? Joo, totta kai. No miten siinä toka erässä, kun pääsit 3-0, oli tappiolla, kun Kati avasi tosi hyvin sulle tuossa alivoimalla. Se olisi voinut lähteä purkamaankin siinä, mutta se avasi sulle ja sä lähdit haastamaan. Niin päätitkö nää jossakin tuossa, kun lähdit, että nyt haastetaan ihan tuonne maalille asti? Joo, kyllä se siinä näki, että ei ollut pakki hyvällä jalalla, niin siitä vaan ohi. Ja kiekko rystyllä maali. Joo. No entä sitten tuossa 3. erän lopussa tuo tasoitusmaali alivoimalla, niin oliko se, näytti, että mä katsoin, että se meni verkon väärälle puolelle. Että hoksasitko ne heti, että se meni maaliin? Joo, en mä ihan heti. Siellä oli pikkutila, niin sinne vaan yritti ja tällä kertaa se meni. No näkikö se, että siellä on sen verran tilaa, että siellä on kiekko mentävä aukko? Oli siellä semmoinen pikkunen. No sitä Emma tuota vetua aika paljon reenattu, kun tuommoinen aivan jäätävä sulla tuo veto. On sitä jonkun verran tullut. Ja muutenkin luistin liikkuu. Pisi tänäänkin tuli sanottuakin tuossa, että sä olit kyllä tänään hyvällä jalalla. Aika monta kertaa lähdit tuosta haastamaan ja sillä rohkeasti pelaamaan ja tulossa tulle. No näin se vissiin on. No vielä tuo voittolaukauskisa, niin minkälainen se oli? Olihan se tosi jännittävä. Niin, siinä pistit eka maali ja sitten siinä toisella yrittämällä niin vähän sitten karkas, mutta sitten tuo ratkaisu, oliko paineita lähteä tuohon ratkaisuun? No olihan siinä vähän, mutta kun oli pääkylmänä, niin sitten yritti vaan. Kuulitko nää tuonne kentälle, kun sä olit lähdössä siihen ekaan vettoon, kun mä hehkutin, että RJK on kasvattu? En kuulu mitään. Joo, kun mä sitten sanoinkin, että huuhankohan mä liian kovalla, että eihän Emmalle tule paineena, kun se kuulee, että partaveke täällä vaahtoo, että RJK on kasvattu, lähtee nyt vetämään. Joo, ei siinä mitään ollut. Kyllä. Emma, sulla vielä tähän loppuun niin mahdollisuus laittaa niitä terveisiä, niitä laiteltiin jo toisen eräänsä, niin kelle kaikille niitä sun terveisiä silloin menikään? Äitille, iskelle ja mummulle ja papalle. Mitkä ne mummu ja papan nimet oli? Sinikka ja Jussi. Sinne Sinikalle ja Jussille menee terveisiä. Kiitos oikein paljon Emma Ekoluoma tästä, kun tulit haastatteluun ja onnittelut vielä voitosta ja noista maaleista. Oli kyllä huippupeli. Kiitos. Kiitos.